Tuskaa. Good day, everybody. I am Sammy. I am the host of the Tuska Show. This is episode 13. Stay tuned, people. We got an awesome fucking episode coming up for all of you. Minä olen Ossi. Minä olen Arttu. Ja te katsotte Tuska Showta. Alright, people, as I said, it is episode 13 already, and I cannot believe how quickly this year has gone. Guess what? It's only 37 days until the massive fucking party in Helsinki, which is Tuska Open Air. I urge all of you to get your tickets if you already haven't, because there are some amazing fucking bands and artists waiting for all of you. Do it now, people. The summer is coming! Alright, people, so right now we're gonna travel a bit down south to a city called Tampere. We went there with our camera dude Valtteri a couple of weeks ago to meet up with two dudes who are definitely some of the most influential musicians in the Finnish metal scene. These dudes are Kuisma Aalto and Tuomo Saikkonen from Mokoma, and the show that we were covering was, of course, Mind Riot, which is an old project that Tuomo started up like years and years ago. They stopped the band, but they brought it back together for a special fucking show in Tuska Open Air this year, and now they were warming up for that show. So let's see what happened in Tampere, shall we? No niin, moro kaikki. Me ollaan edelleen Tampereen klubilla. Istutaan terassilla, aurinko paistaa, on helvetin nätti päivä. Ja meillä on tässä vieraana Mind Riot kautta Mokoma. Tässä on Tuomo ja Kuisma. Miten teidän menee? Tosi hyvin menee. Me ollaan Tampereella ja täällä paistaa aurinko niin kuin täällä aina paistaa. Ja fiilis on mainio. Keikkareissulla. Kyllä tämä aina kotiolot voittaa. Kotiin terveisiä. Ja tänään siis koetaan lähes historiallinen eventti kuitenkin, kun Mind Riot vetää ensimmäisen keikan mitä 10 vuoteen. Onko näin? No sen verran siitä on hujahtanut. Me ollaan nyt semmonen kerran 10 vuoteen keikkatahtia tässä pidetty yllä, että oli 97 ja 2007 ja nyt sitten 2017. Mun mielestä tää on sopiva tahti. Toki siis kokoonpano on vaihtunut välillä, että tän kokoonpano on ensimmäinen keikka koskaan. Että pysyy dementia loitolla, kun heittäytyy tämmöisiin tilanteisiin. Dementia loitolla ja homma tuoreena. Se on hemmetin hienoa. Ja siis matkalla tänne kuuntelin juuri ilmestyneen Come Undone EP:n, ja siis pakko myöntää, että ihan helvetin siistiä kamaa. Ja siis tuli mieleen, kun mä kuuntelin sit tietenkin myös ensimmäisen levyn sen jälkeen, niin silloin kun te aloititte tämän progiksen, tai kun sä aloitit tämän progiksen, niin mitkä teidän isommat inspikset silloin oli, kun on kuitenkin aika moniulotteista kamaa? No se on oikeastaan, mä en tiedä minkä levy, tai siis olet sieltä Spotifysta kuunnut, mutta siis ihan vanhin kamahan oli siis tämmöistä hyvin niinku teknistä ja ehkä progressiivista death metallia, thrashia, meidän tämmönen omakustainen EP, Plasma, julkaistiin 92 vai 93. Et silloin oltiin hyvin syvällä tässä niinku 90-luvun alun death metal-skeneessä. Ja sitten tuli Kurt Cobain ja Krunge ja rupesi niinku pilaamaan leikkejä ja rupesi häviämään Floyd Rossit kitaroista, ja sitten siitä tuli vähän semmoista niinku alternative rock grunge-asiaa, sekoittui sit siihen meidän touhuun. Ja nyt sitten mä ehkä ajattelin, kun näitä uusia, mutta julkisesti uusia kappaleita ruvettiin laittaa, sitten vähän niin kuin palataan siihen, mistä kaikki lähti, eli se death metal-homma, niin haluttiin vähän niin kuin tuoda taas esiin, että ainahan minä olisin halunnut death metallia soittaa. Mites nämä biisit täällä Come Undone EP:llä, oliko nämä kaikki siis sävelletty joskus vuosia sitten vai onko ihan siis tuoretta kamaa? No siinä on se oikeastaan hyvinkin tasaisesti 20 vuoden jumalauta, 20 vuoden ajalta, että kaikista vanhin riffi, Stuck-biisin toi Kertosäkeen melodia, se on sieltä niin meidän viimeiseltä demolta, Isolation-demolta, 97. Sitten se myöskin valmistui sit viimeisenä, odoteltiin äänittäjä Mitri Aaltosta studioon ja laitettiin kamat pystyyn ja laitettiin vielä yksi biisi, niin kuin 4. biisi settiin, niin se oli niin kuin se. Sitten siinä on niin kuin irtoriffejä, mitkä on jäänyt pöytälautikosta niin kuin vaivaamaan, niin niitä on kertynyt tuossa vuosikymmenten aikana ja sitten jotain sävellettiin ihan sitten niin kuin tätä projektia varten, että uusimmat on ihan jostain kuukauden parin takaa. Et hyvin silleen laajasti. Best of 20 vuotta. Hemmetin kova. Mites Kuisma, mikä sun suhde Mind Riotin kanssa on? Silloin aikoinaan, kun tuli ensimmäinen levy, niin löysit sä tämän bändin ihan silleen, niin kuin muutkin bändit silloin? Mä en muista mitään, mutta Inferno Go-Gota mä kuuntelin. Mikäs vuosi silloin on ollut menossa? 96, jotain semmoista. Eikä nyt muista edes, että ihan tuoreeltaan vaikea sanoa. Se oli niin hämärää aikaa se lapsuus silloin. Niin, mutta yhtä kaikki, niin sitä on kyllä kuunneltu paljon silloin, sen mä muistan.
tykkäsin musiikista. Vähän se oli omituista ja silleen, että miksi nyt aina pitää näin näitä biisejä vetää, mutta niin, tykkäsin kovasti. Joo, ja kun sä selitit tuossa aikaisemminkin, että tämän kokoonpanon ensimmäinen keikka on tänään, niin miten nämä kaksi lainajätkää on tähän päätynyt, eli siis tietenkin Kuisma Aalto ja Saikkosen Teemu rumpuihin? No, mä olin kuullut jätkistä hyvää, että Niin oli siis ennaltaan tuttu jätkä kuitenkin. mä olin kuullut, että soittimet pysyy jotenkuten käsissä ja uskalsin sitten ottaa riski, että miehet innokkaita kun olivat, niin annetaan pojille mahdollisuus. Ja Teemustakin olit vissiin kuullut joskus aikaisemmin. Olin kuullut, että no joo, kyllähän toki oli sinänsä valitettavaa, että alkuperäiset Raikko ja Kiril ei enää lähtenyt messiin. Että hienoja miehiä ja kovasti heitä ikävä, mutta ei ollut enää semmoinen soitto kunto miehillä, että ne ei halunnut enää lähteä treenailemaan, niin sitten nämä oli seuraavana jonossa, niin hyvä näin. Joo, varmaan helvetinmoinen kunnia olla tässä messissä. No totta maar. Pääset kuitenkin soittaa Saikkosenkaan nyt sen rinnalla keikalla, niin eikö se ole aika siistiä? Ensimmäinen kerta ikinä. Joo, tää on tämmönen fanipojan unelmahetki. Joo, sitten taas palaat sinne päivätöihin tai normaalit soittohommiin. Ja kuten tuossa äsken mainitsitkin mulle tuolla sisällä, että tää keikka tai tää sovittiin niin kuin aika jännissä olosuhteissa vissiin. Haluatko avata vielä katsojille? No kyllä, siitä sen verran voi kertoa, että baarissahan siinä oltiin, Majava baarissa Helsingissä ja oliko joku reenireissu tai jotakin. Ja Talevan Toni, jolla on siis tietenkin suuri rooli koko Tuska-festivaalin käynnistymisessä, sitten sattui olemaan siellä. Ja pitkästä aikaa siinä nähtiin ja se kertoi, että hän on saanut kuratoitavaksi tämmöisen Suomi Finland Perkele lavan sinne ja mä olin aikanaan Suomi Finland Perkele lehdessä vähän niin kuin toimittajana ja toisaalta sitten me soitettiin Mindrightin kanssa monissa niin kuin Talevan järjestämiskeikoissa ja oltiin tavallaan niin kuin sitä aikaa voimakkaasti, kun se SFP oli olemassa, niin sitten hän tietysti siinä kysymään, että no lähettekö keikalle ja ai tuskaan Mindrightin kanssa, ei todellakaan ja no sitten se rupesi ilmestyä semmoisia pieniä omenamehun näköistä juomaan pieniä mukeihin ja niin tunti myöhemmin, niin mä olin, että kai me lähdetään, siis ilman muuta. Siis mitä on? Kyllä me voidaan ottaa pari uutta biisiäkin tässä vielä. Tämä uusi julkaisu siihen. Helvetti, kiitti Toni, hyvä idea. Sovitko hyvän keikkaliksa? Joo, siis nimenomaan siitähän se sitten niin kuin oli, että ei tarvitse enää tehdä töitä tämän jälkeen. Joo. Ja teillä on kuitenkin nyt lämpäätte staminaa Tampereen klubilla, niin tää on niinku ilmeisesti vähän niinku eräänlainen reenikeikka sit kesää varten. No, kun tuo Javanaisen Juha, siis kitaristi Aisaparin, joka ei ole nyt siis 10 vuotta ollut missään keikalla, se oli sillä, että kyllä vähän jännittää mennä tuskaan silleen ihan kylmiltä, että voisiko järjestää jonkun pizzeriakeikan siihen niin kuin alkoi. Mietin, että mä järjestin ja nyt meillä on sit loppuun myyty klubi täällä Staminan kanssa ja Juha ei tarkoittanut tätä. Että kyllä tässä vähän perhosia vatsassa on itse kullakin. Mutta hemmetin mahtavaa. Mites saako kysyä heti niinku uteliaisuudesta, että jos tää keikka ja kesän... Jos nyt natsaa. Jos nyt lähtee hommat isolle. Mut niinku lähtökohtaisesti, jos tää keikka menee helvetin hyvin, niin kuin varmasti menee, ja kesän tuskakeikka, niin voidaanko ehkä olettaa, että te jatkaisitte tätä hommaa vielä tulevaisuudessa? No en mä ainakaan mitään kovia linjauksia vedä suuntaan enkä toiseen, että pikemminkin vastaisin ehkä. Siis hyvin fiilispohja, tää on harrastus. Pitää olla joku harrastus, niin soittoharrastuksen, eikö miten vitusta tämä mennä. Mutta se soittoharrastus pitää olla, niin tätä nyt ruvettiin tekemään ja hyvin niin kuin sillä ajatuksella, että siihen tuskaan tämä nyt niin kuin loppuu. Mutta en mä tiedä, kyllä siellä pöytällä on vieläkin riffejä, taas tosi ehkä joskus kiva äänitellä, niin sitten kun tulee semmoinen aika, niin voihan niitä sitten jatkaa, mutta toki tässä nyt sitten Mokoma aktivoituu ja on jo aktivoitunut uuden levyn tekemisen kanssa, ja kyllä mä veikkaan, että tässä niin kaikki semmoinen soittoenergia menee siihen projektiin seuraavaksi, että ehkä tulee joskus jatkoa, mutta ei nyt ihan heti. 20 vuotta ehkä sitten. Heti 20 vuoden päästä. Kiitos paljon. Tuomas Aikkonen, Kuisma Aalto, Mind Riot. So that's what's happening in the Mokoma and Mind Riot camp at this point. It was great meeting up with the dudes, and I urge you all, you better go see both shows in Tuska Open Air, Saturday the 1st of July. Both shows, Mind Riot and Mokoma. You will not be disappointed. Do it, people. So we've had the pleasure and the privilege of having Mr. Johnny Cruz from Santa Cruz with us here in Jyväskylä all week. And right now we're gonna give you something special. Instead of the lick of the day, we're gonna give you a fucking shred contest. And I'm sure all of you wanna see that. So stay tuned. Roll the clip right now.
Holy shit, that was fucking fierce. And hey, because we don't have an impartial non-guitarist in the room, so we're gonna let you decide out there who won this fucking battle. Or, well, battle and battle. Johnny, what's up? All good, what's up? Oh, fucking good, dude. But hey, you guys are coming out with a new record pretty soon. What's the situation in the cruise camp right now? Yeah, we just finished the album, and it's gonna be out in September, and we're gonna release the next single actually next week. It's fucking sick, dude. I bet everyone's fucking waiting. I'm waiting for it. And hey, because in this episode, we're interviewing the dudes who are also behind Sakara Records. You guys are now in their camp too. How did this whole thing come about? Yeah, we left Universal, and after that we went to Japan, and we actually went there with Mokama, and then we told that we didn't have a deal, so Tomo hooked us up. That's sick. But hey, everybody, Santa Cruz album number 3 coming out September. Grab that shit right when it comes out. Fuck yeah. Peace out, people. Alright, and at this point of the show, you know what's gonna happen. We're gonna tell you all who wins the tickets to Tuska Open Air this week. Roll the clip! The winner of the tickets this week is Tia Jaakkola. Congratulations. Please send all of your information to show@tuska.fi. Boom. Congratulations to the winner, and to everyone else, remember, you still have a few weeks to win tickets to Tuska Open Air 2017. All you gotta do is share this video, comment down below, and subscribe to the Tuska YouTube channel. Do it, people, do it! No way in hell I'm gonna end this fucking video without doing a lick of the day. I was just kidding when I said there won't be one. Roll it now! Thank you all, ladies and gentlemen. See you next week. Booyah!